Sarjakuvat, ne ovat loistokeksintö. Niillä ruokitaan mielikuvitusta, niiden avulla on harrastettu todellisuuspakoa monta kertaa. Ja totta kai niiden piirtämistäkin on tullut harjoitettua lapsesta näihin päiviin saakka. Onhan oman mielikuvituksen käyttäminen ja paperille purkaminen sekä oiva harrastus että halpaa terapiaa. Innokkaana sarjakuvan ystävänä pinot ovat, totta kai, vähitellen kasvaneet, ja jotakin löytöjä isolla älyllä tulee tehtyä aina silloin tällöin. Hyviä esimerkkejä löydöistä ovat muun muassa Spavnin ensimmäinen Suomessa julkaistu numero, Hämähäkkimiehen numero 4 vuodelta 1988, Mustan puvun ensi esiintyminen nimittäin, sekä Batmanin numero 6 vuodelta 1987. Harmillisinta viimeksi mainitussa klassikkonumerossa onkin se, että 2 ensimmäistä jaksoa sisältävä numero puuttuu vielä. Helpotaan se olisi tietysti tilata jostain suomalaisen kirjakaupan netistä modernin 2000-luvulla julkaistu albumiversio, mutta kyllähän se alkuperäinen WC-paperitasoinen versio pitää tallessa olla. Mistä tätä legendaarisen tarinan puuttuva puolisko sitten osaisi lähteä etsimään? Loogisin vaihtoehto aloittaa on tietysti antikvariaatista. Tällaista reissua varten on varattava oikeat varusteet. Rahaa ja aikaa, sillä kiirehtymällähän ei saa muuta kuin mahaa haavan. Tämänkaltaiset antikvariatit ovat vanhempien ja uudempienkin numeroiden keräilijille oikeita aarreaittoja. Jäikö aikoinaan jokin ryhmäksi numero uupumaan? Harmittaako, että tuli heitettyä sitten kulttileffaksi osat alkuperäinen VHS-mäkeä? Kaipatko Ville Rahisevien C-kasettien tunkkaisen äänenlaadun tuomaan nostalgiaa? Tällaiset paikat ovat juuri sellaisten tarpeiden täyttämistä varten. Eikä tälläkään kertaa tarvitse pettyä. Tämä spesiaali nimittäin sisältää Teräsmiehen debyytin pimeältä 30-luvulta. Hyvänä vaihtoehtona on tietysti Itä-Suomen suurin kirpputori. Täältäkin on kaiken tavaran paljouden keskellä hyvää kaivella joko klassikoita tai aikoinaan väliin jääneitä laatujulkaisuja, kuten Don Rosaa sisältäviä akuankkoja. Tavoiteltu Batmanin numero jäi siis tällä kertaa löytämättä. Mutta etsintäretken lopputuloksena matkaan tarttui 2 rahan ja vaivan arvoista julkaisua. Visuaalisesti kekseliäs ankkatarina Kolikko Karussa ja Teräsmiehen 50-vuotisjuhlavuoden erikoisnumero. Lyhyesti sanottuna, seikkailusarjakuvien parissa jatkuu.